merkittäviä arktisia tehtäviä. Toukokuussa todella vastaanotamme Yhdysvalloilta tämän arktisen neuvoston puheenjohtajan, kuten Alaskan Fairbanksissa, ja siitä kyllä varmasti alkaa työn täyteinen aika. Arktinen neuvosto on tärkein kansainvälinen arktinen yhteistyöfoorumi. Se on myös yhteydessä muita yhteistyömuotoja, joihin arktisen neuvoston tavoin osallistuvat kaikki 8 arktista maata. Arktinen talousneuvosto ja arktinen rannikkovartiosto foorumi saavat myös suomalaisia.